Eli kumpi aloittaa? Siis onko se, päätetäänkö se uudestaan, jos mennään ajalla? Ei, vaan sinä aloitat. Se menee Pelaa. Meillä mä nyt F-pelin puolella eikä joku piimpaisi, niin näyttöfriisata tälleen. Ootko kopiot laittaa asuntoon? Okei. Voi laita viikkoa paljon juttuja. Joo. Yrität taas. Älä lauantai. Näytti sormi. Vissi aika paskasi mennä se ei pysy koneen mukaan. Ja sitten Slovissakin oli niinku semmonen, nyt on se 10-vuotias eventti siellä. Niin siellä on se vanha raadi tullut, mistä 40 miehen raadi, niin silleen mennään siellä paikoille ihan ok. Mitä kaikki hetki. Eli vuoro 0, 1, 2, 3, 4, 5. Suur. Onko sun niinku ihan vaihtoehtoista näytössä, kun soittaa, että niin on uuden näytöksessä olisi? Kone tulee sitten ihan pöytäkone. Mulla oli ne sitten ihan tassaan. Perät ihan kunnolla. Meillä on se kalaskommi. En vielä tiedä, että rahaa näistä. Sekin totta. Okei, mun menee tolloin juna. Siinä kyllä on oikeastaan sääntö 130. Kuvan kaikesta kauneudesta. Joo. Tosi vaikea pelaa kyllä hirveän usein. Tosi vaikea pelaa kyllä kauhean usein. Mutta 130 Opit jotain. Opit vähän olemaan. Ja kumminkin se on tärkeä uusi elementti, kun se yhden kolmassa elämässä. No sappi repeää. Voi tulla todennäköisesti myrkytystila, jos tulee ylös. Vaikka se ei ole vatsalaukun lähellä, vaan se johtuu siitä, että sulta on verenmyrkytys, ja keho epäilee, että se tosi jostain. Monta se korttia? Pitääkö silti käsikortit? Tämä tulee kolmoseksi Blackwingillä. Se on voittanut Yksi enemmän. Bujinin hävisin, se oli kyllä vähän yllättävää. Mä silloin, että mä olisin voittanut. Mulla on Galleton kumminkin, jos mä oon tähän Armor Masterin, niin sitten sen greinit ja noit ei toiminut. Silloin on estejä. Kaluja. No mut siis mulla on Armor Master. Mä en ota damagea ja mä levaan sen vaan siihen. Niin, silloin kane. Se on kumminkin, se on paljon paksumpi lepsi, se tekee enemmän vahinkoa. Sun täytyy tiputtaa 2 kalustia, että voidaan taistella. Mä teen Armor Masterin. Shadow Fusion, you fucker. Niitä tarvii välittää niitä. Lyöt vanikoivat, siinä on pakko tehdä. Mutta se ei tullut Battles, niin se ei voi tehdä. Niin se näyttää sen counter. I don't know, se on normaali. Yu-Gi-Oh! Ei saa tuli syöpä. Oikeesti? Joo. Se on Ehdotonia vastaan Sideni, jos kyllä se lapsi. Sen kanssa sillain niinku varmaan 5 vuotta sitten tai jotain. Taidaat yhä vieläkin sitä Ehdotonia vastaan. Dirty Cunt. Kyllä. Vikainen alas. Tiedätkö mitä tarkoittaa Cunt? Kyllä, missä on likainen sellainen. Pesemätön joo, mutta miten likainen. Se on monella tavalla vaan likainen. This is probably my last tournament I played at it. What? Yeah. Your last tournament? Where I played Dark Hunter. Oh, why? Because the new support don't. You never know, maybe this is the last tournament where I play Mermail. Because there is heroes coming. Yeah. Yeah. Oh. This last tournament I'm gonna play Bujin. Tony's coming back. Yes. No, no! Elementar Hero Tony's return. Niin se pääsee top-dekkaamaan sua vastaan, Dania voittaa. Have Dark Claw, it's GG against most of the decks. It's really good. Like I had a roll with summon Shura on D and he responds, you know, this spell card makes that. I'm like, because I didn't say accurate rolling. Yeah, true. 7-4 ja sulla on 8000. You should play on Yuki before it's automatic. It's better. Yeah, no, but the new black cards have it. Hei. Onko se Phantom of Chaos? Joo, ei siis. Eikö se tommonen lätäkkö oo? Katsotaan mitä, mikä se on se selitys, mitä on kuvia. Dictionary. It's like dictionary. Ei ole boksi. Siis mulla oli kuva vai? Niin. Semmoinen hakea kuva vai? Aloitetaan. Tuleeko fundea?
Kyllähän tääkin nyt pitää muistaa vuosi sitten, mä tappasin tai pääsin top 4 silloin. Ja meta. Kuomaton eri. Joo. Eikö tää ollut nyt se, mikä tämä tilaa tähän levittää tää? Joo. Mä en täysin Dragonsin roikaa kertaakaan. Mitä? Mä en täysin totakaan kertaa. Niin on. Dragoski. Saiteko siitä salaisuus? Sitten hakataan. 3-3. Top 4 Black Wings. Kuinka kertaa mä sanon, että mä vaan. Se on sinne. Pari se potensoituu kahdella ja kahdella ja kahdella ja kahdella. Monesko vuoroa myös? Ei liikaa näyttää. Voi näyttää, että ei liikaa. Et saatana. Et osaa kertaa oikeuksia siihen. Miten sä koossasit niitä? Monta keskustelua? 4. Mä oon siis myös stadin tuolla. Mä en kannattaa mun lähteä suosittelemaan Rovaniemen. Ja sen jälkeen on paskalla jossain kohdalla. Ei meillä se, siis juna lähtee 7. Kello on Tää vaan. Juna ja juuri. No. No niin. Mikä sun lemppari vielä kun ei vitsi mä en tiedä. Hemmetti soikaa. Nyt tää meni vaikeeksi. Mä oon tässä loppuun päivän kuule. Mikä voitti mulle eniten peliä? Mikä on sellainen Oulu? MVP. Se on joo. Tämä on samat edelleen. Tää on niin semmonen peruskysymys. Mitä muuttaisit tuivista asiassa? No en mitään. En mä tiedä. Olisiko tullut jatsia? Niin no jatsi menis kyllä ainakin. Mä oon yhä Armor Masterin pois. Ootko sä tullut tästä Transfamiksi? Transfamiksi voittaa. Hinnattain. Silloin Transfamiksi. Kansa, joo. Mä otan Jeff-pyroksen. No niin. Sun vuoro? Jää. Ite oot täällä. Heukset yli. Pakko kattoo Pro-peliä. Et oikeesti vaikka jumping, että kuulostaa mieltä. Ainakin se on ylpeä. Pakko kattoo Pro-peliä. Ei, mä laitan se mukaan lähteä junaan. Okei, voi. Mä laitan sen sonne Facebook, voit sit sieltä transferaa. Mikä on paha? Okei, no sitten. Suutereus. On, mutta siis siinä Transition kanssa jätkää. No joo, ihan hyvä. When they drop on the ground. Joo. Onks se 4. vuoro? Tää on 4. vuoro. No niin, Joni. Moikka. Mun pitää mennä näin tätä peli loppuun. Joo. Moikka. Moikka. Moro. Moi. Tansku, Vansku. Niin se kuuluu. Nyt ainakin on. No 7 meneekin täällä. Eli ei pan aikaa vielä. Sitten tulee aika loppu. Jos se nyt loppuu, mä otan Eikä. Anna vaan. Junalleko sitä tuli kiire? Ei kun sinneasta kassalta tai juotava. Ei kassa näin. Lyödä? Ei vaan sit tää... Tunaa aina pitää mennä mun bussiin, jos on kaukan. Asut täällä vai jossakin tuolla? Joo. Stadin rajalla 6. asu. Oleeko toi keskustelu?
Käsikortti 2 kontrolleria. Mä tiedän, että riippuu vähän moneen, mutta mua ruinnataan vaan. Eikös tää kun sitä säkyy? Ei kun vittu. Se on lauantaina tänään, niin on kaikkea. Tässä mä en pelaa vaan lolleihin. Fusion Cup. Hima lolli. Mitä vastaan non-meta? Joo, mä oon ollut Rogueen varmaan Fighterista saakka. Oikeesti. Miinus spellbookit. Joo, siis ne oli vaan semmonen, että kuitti pyysi, että pelaan. Okei. Se oli sen ehdotus, ei mun. Mä olisin varmaan pelannut oikeesti Heroilla silloin. Joo. Ja se olisi ollut vielä vaikeampaa. Kyllä. Jos teitä kiinnostaa, niin Ale oli pelaamassa. Ketä? Jos kiinnostaa, niin Ale oli oikeesti pelaamassa Heroilla. Joo. Mitä? Sä hänet ollut pelaamassa sitä. Mitä se on? Sulla on vielä tilaa vaikka, jos mä en mitään piirtoa. Is there still a chance? Of course there is. Top deck BLS. Tai sitten sä nostat sen Dagin. Tai se on joku kädessä. Suoraan. On. No. 4-7. On 3-5. 1-7. Meitä. Paljon sulla defense? 1-5. Se täällä paskaksi. Eli miten mut korttia sulla on? 3. 3 korttia ja sit sulla on 1 setti, mitä mä en tiedä. Joo, pelään ihan Tää on se pelin kuumin kysymys, miten niitä. Wow. Efekti. Joo. Jos sä tulet kesukonneesta siirruu, niin kun sä kesällä peltaan, niin vastaan. Uhraa itse saattaa sen takana. Sieltä saa niinku kaikkea sitä. Se jos on niinku jotain niin se Sit se on. Sinne voi. Top deck.